Jos omistat verkkokaupan, olet varmasti pohtinut, miten saisit sen menestymään nykyistä paremmin. Tässä on Timo, sinun satunnainen asiakkaasi. Jotta saisit Timon käyttämään enemmän aikaa ja rahaa kaupassasi, sinun täytyy saada hänet kiinnostumaan muista tuotteistasi. Timolle on periaatteessa helppo suositella muita tuotteita sen perusteella, mitä hän on viimeksi ostanut, tai mikä hänen ikänsä tai sukupuolensa on. Mutta jos todella haluat Timon huomion, kokeile uutta segmentointimenetelmää, joka yhdistää asiakastietoa muun muassa sosiaaliseen mediaan, big dataan ja ennusteisiin. Tämä itseoppiva tekoäly on henkilökohtainen myyntitykkisi. Se saa asiakkaasi ostamaan aiempaa arvokkaampia tuotteita ja käyttämään enemmän rahaa kaupassasi. Se oppii tuntemaan hänen makutottumuksensa ja tarpeensa. Se osaa jopa lähettää personoituja tarjouksia asiakkaallesi juuri silloin, kun hänelle on niistä eniten hyötyä. Anna siis AI:n tehdä taikojaan. Sen avulla parannat asiakastyytyväisyyttä ja lopulta myös verkkokauppasi myyntiluvut lähtevät nousuun.